Miltä oikein näyttää, kun sähköpyörään laitetaan 6 kertaa isompi akku? No, se näyttää tältä. Tää on Anioki A8 Pro Max sähköpyörä ja tästä löytyy yli 3000 wattitunnin akku ja toimintasädet lupaillaan sille semmonen yli 300 kilometriä. Eli minkälaista on ajaa tällä sähköpyörällä ja minkälaisia kaikki ominaisuuksia tästä ylipäätänsä löytyy. Mä oon harrastanut sähköpyöriä vuodesta 2014 asti ja viimeiset 5 vuotta mä oon jakanut mun sähköhärvelykokemuksista videoita tänne YouTubeen nimellä Manaatti. Ja laitahan kanava tilaukseen ja tutustu mun kanssa näihin uusiin sähköhärveleihin. Ja tässä videossa mä vastaan noihin kysymyksiin tästä Anioki A8 Pro Max sähköpyörästä. Aloitetaan heti ensimmäisenä tästä akusta, eli tämähän on ihan järkyttävän ison kokoinen. Eli tää on ihan irrotettava, täällä on tämmönen avaimen paikka täällä rungossa ja tää on ihan sairaan iso. Eli tää on 52 voltin 60 amperitunnin akku ja siinä tulee niinku kokonaiskapasiteetti just semmonen karvan verran yli karvan verran yli 3000 wattituntia. Tästä tulee siis mukana tommonen 5 amperin laturi. Latausaika tolleen niinku tyhjästä täyteen on semmonen 7,5 tuntia, mutta tähän on mahdollista ostaa sitten tehokkaampaa laturia tuolta Aniokin sivuilta, mikä tuo sitten tämän latausajan tohon noin 4,3 tuntiin, eli se on semmonen 14 amperin laturi. Se on ehkä vähän tyyriimän puoleinen, mun mielestä se maksaa jotain 190 €. Toki se on just tavallaan tämän valmistajan oma, että siinä mielessä tuommoisella C13-liittimellä on jopa AliExpressistä vähän vaikea löytää niinku halvempaa laturia. Mä oon tekemässä tälle sähköpyörälle siis toimintasäde-testin. Eli mä aion ajaa tän akun ihan täydestä tyhjäksi asti ja 25 kilometriä tunnissa keskinopeudella. Joten katsotaan, olisiko itse asiassa mahdollista saavuttaa jopa 300 kilometrin toimintasäde niinku ihan yhdellä latauksella. Teoriassa se niinku vaikuttaisi siltä, joten katsotaan vähän, että miltä se näyttää sitten. Mä ajattelin sitä reissua varten tehdä niinku nopeamman latausadapterin tavallaan tohon, koska mulla on noita latureita vähän niinku riittää, niin semmonen nopeampi laturi tohon sitten, niin se matka onnistuu vähän helpommin. Anioki siis tarjoaa tästä A8 Pro Max sähköpyörästä niinku 2 eri akkuvaihtoehdolla, eli tää mikä mulla on niin 52 voltin versio ja sitten siitä on kanssa se 48 voltin versio. Okei, eli siis nyt kun mä itse asiassa katoinkin täältä sivulta, niin nyt täällä ei enää oo sitä 48 voltin versio, niin mä en nyt tiedä siitä, että onko se nyt poistunut valikoimasta vai onko se tulossa kohta myöhemmin uudestaan taas myyntiin, joten mä nyt jätän tämän segmentin tähän videoon, että jos se nyt sattumoisin tuleekin vielä myyntiin, niin tiedätte sitten mitkä ne erot niissä on. Ero niissä on siis se akkukapasiteetti ja se on vaan vajaa noin 8% tavallaan sitä kapasiteettieroa, mutta hintaeroa puolestaan on 16%. Eli jos sä nimenomaan haet niinku tavallaan mahdollisimman hyvää hintalaatusuhdetta tai hintakapasiteettisuhdetta, niin sitten se 48 voltin versio on parempi. Mutta mä itse kyllä ehdottomasti haluan niinku joka ikisen ekstra kilometrin, mitä mä voin toimintasäteestä saada, joten sen takia mä olisin kyllä ehkä itse valmis maksaa jopa siitä. Täältä sidebagin takaa paljastuu 1000 wattin nominaalitehoinen moottori, jos tulee 1400 wattia piikkitehoa. Eli tää on siis ihan laillinen Suomesta, eli lisää infoa, jos haluat tosta vakuutustarpeesta, niin se löytyy tuolta videon kuvauksesta. Ja tästä moottorista tulee ihan oikeesti todella järisyttävät 100 Nm vääntöä. Ja toi moottorinohjaajan puskee kanssa tonne moottorille 28 ampeeria. Sitä oli mahdollista säätää tosta näytöstä niinku 31 amperiin, mutta mä en sit tiedä niinku lisäksi oikeesti sitä, koska on ollut muutamia pyöriä, missä sitä on niinku tavallaan näytöstä pystynyt lisää, mutta se ei niinku oikeesti tehnyt mitään. Niin mun on vaikea sanoa, että oikeesti lisääkö sitä, koska se oli niinku 31 amperiin pysty lisää, niin se on vaan 3 amperia lisää, niin se on niinku semmonen joku 10%, niin sitä ei oikein että se pysty hirveästi niinku tälleen persdynolla testaamaan. Mut ihan oikeesti tästä tulee niin paljon vääntöä, että täällä pääsee ihan kaikki ylämäet sairaan helposti ylös. Ja nyt mä mietin näitä mun elämänvalintoja, että miksi mä tulin tänne mutaseen metsään kuvaamaan tätä videoa. Mut hei, täällä ollaan kaikessa rauhassa.
Joten musta tuntuu, että tässä ei jää enää muut vaihtoehtoa jäljelle, kun lähteä pienelle koeajalle, niin mä vähän kerron näitä mun ensifiiliksiä tästä sähköpyörästä, just tosta ajotuntumasta, ohjattavuudesta, ajoasennosta, kommenttia vähän jarruista, noista renkaista ja semmoista. Mun on pakko kyllä sanoa, että mä oon aika yllättynyt tän Aniokin ohjattavuudesta, koska se, miten tää käyttäytyy niin tälleen perus kaupunkiympäristössä erityisesti, niin on yllättävää sen takia, koska tää sähköpyörä on tosi painava. Tässä on niin iso toi akku ja toi runko on niin vankka, niin sen takia tää painaa tosi paljon. Niin yleensä se voi vähän ehkä heikentää sitä ohjattavuutta, että sit voi tulla vähän semmonen miten se sanoisi, niinku laiska tavallaan ohjattava. Tää on hyvin helposti ohjautuva, se on niinku miten mä sen tiivistäisin. Tässä on tosi hyvä tää ohjaustuntuma. Hirveän helppo on ennakoida, että mihin tää pyörä ohjaantuu. Sulla on paljon kontrollia siihen, että miten tämän pyörän paino niinku kans liikkuu. Et itse asiassa, että vaikka tossa on tosi painava akku, niin kun se on tossa ihan keskellä, niin se tekee tästä tosi balansoidun ja hirveän helpon ohjata. Ja jopa silloinkin, kun tässä on tosi paljon painoa, niin se tuo siihen oikeesti hyvin paljon lisää semmoista ohjattavuutta ja niin kun, tavallaan sä tiedät, miten se pyörä tulee käyttäytymään. Joten ohjattavuudesta mä tykkään ehdottomasti enemmän, mitä mä olisin oikeesti edes osannut ajatellakaan. Sitten tässä on toi kaasukahva. Valitettavasti tää kaasukahva ei avusta kun vaan tohon noin 20 kilometriin tunnissa asti. Et sen jälkeen sun on pakko vetää niin kuin poljinavustuksella. Mikä on ihan fine. Kuitenkin sähköpyörä, niin onhan se ihan ok. Sä voit pyöritellä siinä sun jalkoja. Niin ei se sinänsä niinku haittaa mua. Toki olisi se kiva, jos siinä olisi se vaihtoehto, että kaasukahva käytössä myös kovemmillakin nopeuksilla. Jousitus, kuten toi ohjattavuus, niin ennalta arvattavissa, mutta tuo jousitus on aavistuksen jäykkä ja mä ymmärrän kyllä syyn, niin on se, että tää pyörä on painava ja tää on tarkoitettu oikeesti niin kuin ehkä tavaroiden kuljetukseen jopa. Niin tähän on tarkoitus loadaa tavaraa paljon päälle ja silleen, niin se on ihan ymmärrettävääkin, että tuo jousitus on vähän jälkemmän puoleinen. Ja mä oon vähän silleen niinku, kun mä oon sen verran kevyt, niin mä en oo ehkä täydellinen esimerkki nimenomaan näihin, mutta tossa kun mulla oli niinku se sähköpotkulauta oli siinä mukana perässä, niin kyllähän tää oli todella miellyttävää. Että hurjaa, että siinä on niinku semmonen extra, mitä se nyt on, jotain 15 kiloa päällä ja sit mulla oli noi sidebagit siinä kans. Niin onhan se. Silloin se heti käyttäytyy tavallaan paremmin. Et melkeinpä sitä enemmän tavaraa sä tähän päälle laitat, niin sen paremmalta tää tuntuu. Jarrut on Dyislandin jarrut. Nää on tuttua, hyvää Kiinakamaa ja nimenomaan oikeesti hyvää. Nimittäin mä oon ainakin tykännyt näistä. Näissä on tosi hyvä tää purentateho. Tässä on 180 mm levyjarrut. Tässä on jotenkin extra paksut noi levyt. Noi niinku oikeesti niinku näyttää todella paksuilta. Silloin kun sulla on paljon tavaraa mukana, niin sä haluut, että sun jarrut skulaa. Niin onhan se tosi hyvä, että tässä on tämmöiset tehokkaat jarrut. Ja paksuilla levyillä, niin ei ne kuumenekaan sit pidemmillä alamäillä esimerkiksi. Näyttö on tommonen selkeä, aika miellyttävä. Siinä näkyy PAS-asetukset tossa oikealla puolella. Sen saa asetettua erilaisille asetuksille, että haluatko sä. Se on vakiona niin kuin mun mielestä 0-5, mutta mä laitoin sen nyt 0-9, niin mulla on vähän enemmän kontrollia siihen, että millä nopeudella tää kulkee. Tuossa oikealla puolella näkyy niin kuin kokonaiskilometrimäärä, matkamittari, sitten maksimikilometrit tunnissa, keskinopeus sen matkan ajalle ja sitten näkyy ampeeritunnit. Se on väärä termi käyttää tossa, koska toi siis mittaa ampeereita, mitä sieltä akulta tulee, ei ampeeritunteja, joten se on tosi hyvä. Se on tommonen tarkka, mitäkään mä sanoisin, olisiko se joku 2 hertsin taajuudella se suurin piirtein näyttää päivittelevän eli ihan hyvä. Siinä on nimenomaan etuna se, että nyt sä pystyt paljon helpommin arvioimaan, että kuinka paljon sähköä sä kulutat, kuinka paljon toimintasedettä sun mahdollisesti on vielä jäljellä ja silleen. Ja siitä puheen ollen, niin tossa ylhäällä on 5-pykäläinen akun varausmittari.
Harmikseni ei ole volttimittaria, mä olisin kyllä sen toivonut ehdottomasti, koska se auttaisi vielä paremmin arvioimaan sitä toimintasädettä. Mutta tässä on niin pitkä toimintasäde, että se ei välttämättä ehkä edes ole semmonen kovin yleinen huolenaihe tällä pyörällä. Ajoasento on hyvin miellyttävä. Tää on tämmönen suora ja kädet on rennosti tässä ohjaustangolla. Tää banaanipenkki on itse asiassa yllättävänkin mukava. Vähän semmonen, että vaatii kyllä totuttelua jonkin aikaa. Ja tää banaanipenkki ehkä mulle antaisi enemmän sitä viittaa, että tää kyllä pitäisi mennä kovempaa kaasukahvalla, koska tää tuntuu enemmän semmoiselta cruiseripenkiltä melkeinpä. Aniokin sivuilla ne oli vähän maininnut sitä, että tavallaan tää sopii ikäihmisillekin, mikä on myös ihan hyvä pointti. Mutta yleensä ikäihmiset haluaa semmoista matalaa askelta, niin mä en usko, että se on se oikea varsinainen syy siinä. Renkaat on 20 tuuman kokoiset, 4 tuumaa leveät, tommoset nappulakuvioiset. Rullaa itse asiassa yllättävänkin hyvin. Mä itse tilasin nyt tähän tommoset vähän kaupunkimaisemmat renkaat, eli sileällä kuviolla. Niin tää rullaisi vielä paremmin ja mä saan vähän lisää toimintasädettä sitten vielä. Mä jätän linkit itse asiassa niihin renkaisiin, löysin tuolta AliExpressistä muutamat halvat, niin katsotaan onko ne mistään kotoisin ja kuinka monta kilometriä niillä pääsee ajaa ennen kuin ne kuluu kokonaan. Koska tällä pyörällä mun olisi todellakin tarkoitus ajella hyvin paljon. Mä oon nyt ajanut tällä fillarilla semmonen 200 kilometriä ja mä oon oikeesti tykännyt joka ikisestä kilometristä ihan mielettömästi. Tästä tuli tosi nopeasti mun yksi lempisähköpyöristä. Tää soveltuu mun käyttötarkoitukseen niin täydellisesti, että ei oikein niinku edes mitään rajaa. Mä en oo ihan varma, että kuinka monelle tavallaan näin iso akkukapasiteetti on oikeesti tarpeellinen. Siinä on se, että jos sä niinku siirtelet pyörällä paljon painavia asioita, niin tavallaan silloin toi isompi akkukapasiteetti on tarpeen, että sä pystyt tavallaan menee niinku pidempiä matkoja ja vetämään isompia asioita. Eli tähän esimerkiksi, että jos sä haluaisit vaikka esimerkiksi lapsen kanssa lähteä vaikka jonnekin retkelle, että jos tuolla vetäisi vaikka jotain lastenkärryä perässä, niin esimerkiksi semmonenhan lisää tosi paljon sitä akun kulutusta, niin nyt silti sä voisit ajaa ihan hyvin joku 100 kilometriä ilman mitään ongelmia yhden latauksella ja vetää tosi painavaakin tavaraa mukana. Että ainakin mulle tää sopii tosi hyvin. Mä toivon, että myös teitä löytyy, jotka tämmösiä tsiikailette ja tykkäätte, koska mä tiedän, että on ehkä vähän sille niin kuin, aika pienelle yleisölle tää sähköpyörä, mutta siinä on se, että mä oon itse yrittänyt tosi pitkään etsiä niin kuin mahdollisimman isolla akkukapasiteetilla olevaa sähköpyörää, mikä ei olisi mikään semmoinen ihan tuhottoman tehokas. Niin tää on niin kuin tosi nätti kombinaatio siinä tavallaan, että ihan laillinen kuitenkin Suomessa ja sit sä saat ihan todella isoa akkukapasiteettia ja sitä toimintasädettä nimenomaan. Ja tolla moottoriväännöllä, mikä tossa on, niin se auttaa tosi paljon, että sä voisit nimenomaan kaikkea painavaa ottaa mukaan ja se ei niinku vaikuta tavallaan siihen sun ajofiilikseen oikein ollenkaan. Että toi pyörä ei ole niinku moksiskaan, jos sä lisäät sinne 30, 40, 50 kiloa pelkästään jo tohon takaräkkiin. Ja sit se, että jos sä vetäisit vielä vaikka joku 100 kiloa siinä perässä, niin mä en usko, että tuota pyörää edes haittais, mikä on ihan sairaan siistiä. Et varsinkin jossain landella, jos sä siirtelet jotain tavaroita, mutta sä et niinku välttämättä halua just jotain bensavehettä välttämättä sitä varten, tai sit sä haluat nimenomaan säästää niitä semmoisissa jatkuvissa kuluissa, koska tavallaan sähköpyörän niinku yleishuolto ja muu semmoinen on tosi halpaa, niin tässä olisi niinku hirveän helposti sä voit saada todella pitkäikäistä ja halpaa ylläpitokustannuksella olevaa härveliä, joka soveltuu sit mahdollisesti tosi moneenkin asiaan. Joten tätä pyörää mä en aio varmaan ikinä myydä, koska tää on ihan mielettömän siisti. Ja ulkonäkö on vähän mielenkiintoinen, mutta musta tuntuu, että mun oma silmä on alkanut tottua siihen jo nytten, niin eipä siinä. Sen mä unohdin mainita, mutta siis täällä on niinku toi tässä avaimessa on siis tämmönen tavallaan lukitussysteemi. Eli jos mä painan tästä niinku keskeltä 2 kertaa, niin silloin tää avaa ton pyörän. Ja silloin kun mä laitan tän lukkoon, niin mä painan tosta niinku lukkonapista kerran. Se pitää tommosen pienen äänen. Mutta katsotaan muuten miten tää toimii. Mä en ole vielä kokeillut edes.
Eli näköjään se alkaa piipittää sit siinä. Se ei niinku laita tuota moottoria lukkoon, koska siis toi on alennusvaihteellinen moottori, niin se ei niinku tavallaan pysty sitä hirveän niinku estämään sitä, että etteikö se moottori pyörisi eteenpäin, toisin kuin niinku suoravetomoottoreissa tavallaan se voisi. Mutta tämmöisessä järjestelmässä niin ei oikein pysty siihen. Mutta ihan siistiä, että siinä on kuitenkin jaksottu laittaa tommonen hälytysjärjestelmä. Sinänsä ihan kiva. Mutta tosiaan sehän vaatii sen, että sulla on toi akku tossa paikallaan, mikä sinänsä, no, jos sä käyt kaupassa, niin onhan se ihan kiva lisä siinä, että sulla on U-lukko tossa läpi ja sitten vielä siihen laittaisi tommosen hälytysjutun, niin I mean, it's pretty cool. Ei mulla nyt oikein tuu muuta mieleen tässä videossa. Käytä sitä koodia. Ne antoi mulle 50 euron koodin sinne. Mut mä en nyt tiedä, onko siinä hirveästi mitään järkeä käyttää sitä, kun niitten omilla sivuilla on 100 euron koodi, niin ei siinä ole oikein mun mielestä mitään järkeä. Joten jos sä haluat edelleen tukea mun kanavaa, niin sä voit ostaa sen sähköpyörän niinku menemällä sen mun linkin kautta. Eli jos sä teet sen silleen, niin mä saan silti siitä tavallaan pienen kickbackin. Ja mä toivoisin, että jos tarpeeksi moni ihminen näistä ostaa, niin ne lähettäis mulle ehkä toisen akun tähän, mikä mahdollistaisi sen, että voisin ehkä ajaa 600 kilometriä yhden latauksella periaatteessa, which would be insane. Joten, jos sulla on mitään käyttöä tämmöiselle sähköpyörälle, niin käy ihmeessä siikaamassa, käy menemässä sen linkin kautta ja katso sieltä sivuilta niitä parempia koodeja sitten. Ei mulla muuta, nähdään seuraavassa videossa ja se on moro.